läpi. Eli teille kaikki. Tässä käydään nämä, tai oman päässä näihin viimeisiin harjoituksiin 11. Ensi viikolla on toinen välikoe. Ja nyt käydään näitä lineaarimuunnoksiin liittyviä asioita. Ja sitten lopuksi voidaan käydä vähän tuohon tenttiin liittyviä kysymyksiä ja keskustelua siihen liittyen. Eli kaikki tehtävät tässä harjoituksessa liittyy lineaarikuvauksiin, jotka on siis ne on funktioita, eli koneita, jotka ottaa jonkun x, syö sen ja sitten tuottaa jonkun tx ulos. Ja me ollaan tähän asti, kun se pääasiassa puhuttu matriiseista jonkin verran, me ollaan viitattu tähän, että tämmöisiä lineaarikuvauksia on. Ja yksi asia onkin, että jos on matriisi, niin siitä voidaan määritellä vastaavan kuvauksen. Ja tämä kuvaus määrittyy yksinkertaisesti tällä a kertaa x. Toisaalta, jos on jokin kuvaus ja jos on jokin kanta, tavallisesti se on tuo standardikanta, niin siitä voi määritellä kuvauksen matriisin, sitä kuvausta T vastaavan matriisin, laittamalla sarakkeeksi noin TI. Ja sitten tämä toimii ympyränä. Eli jos mä alan A:sta, lasken siitä kuvauksen ja lasken sille matriisin, niin siitä tulee takaisin sama matriisi ja toisinpäin. Eli nämä on, tämä liittyy siihen, että nämä on yksinkertaisia. Se on pieni juttu, että tämä riippuu kannasta. Tämä matriisi A, eli eri kannoissa matriisilla voi olla erilaisia esityksiä. Koska suurimmaksi osaksi tässä kurssilla käytetään tätä standardikantaa, niin tästä ei kannata ehkä liikaa huolehtia tästä. Ja me ollaan tällä kurssin alkupuolella, tai näillä suomalaisilla viikoilla, me ollaan puhuttu matriisista A, me ollaan puhuttu muun muassa kääntyvyydestä, kuva-avaruudesta ja nolla-avaruudella, niin näillä kaikilla on sitten vastine täällä lineaarikuvauksen puolella, että on toi nolla-avaruus, kuva-avaruus ja sitten tämä bijektiivisyys, joka on sama asia kuin se, että se matriisi A olisi kääntyvä. Jos niitä tuloksia katsoo sieltä tämän viikon lukuihin liittyen, niin ne koskee pääasiassa sitä, no, tätä ekvivalenssia tässä ja toisaalta sitä, että nämä matriisin käsitteet ne voidaan muuttaa näille bijektioille. Sitten siellä on myös tämä dimensiolause, mikä nyt on ihan viimeinen tulos, jota ei kauheasti käsitelty ja sitä kauheasti varmaan testata. No niin. Tässä haastavampi asia on, että niin, tämä matriisi A esittää T tässä kannassa E1, En. Ja miten tätä kannattaa ajatella? Että T on jokin abstrakti kuvaus ja A on sen esitys, joka vaatii tietyn koordinaatiston siihen. Ja se koordinaatiston valinta on tämä kanta. Tämä sama ilmiö esiintyy monissa muissa käsitteissä. Esimerkiksi, jos meillä on joku pallo, vaikka maapallo, ja siinä on piste siellä, Jyväskylä, niin tämä on vain piste pallolla. Sillä itsessään ei ole mitään koordinaattia, sillä ei ole itsessään mitään sijaintia. Se itsessään on vain tämä T, tavallaan niin kuin tämä T on piste. T on funktio, tässä tapauksessa Jyväskylä on piste pallolla. Mutta sitten kun ihmiset kokoontuu ja päättää laittaa jonkun koordinaatiston sinne, eli silloin kun me päätetään, että me valitaan kannaksi standardikanta vaikka, tai sitten Lontoon valitaan nollanneksi pituuspiiriksi, ja päivän tasa ja nollanneksi leveyspiiriksi, niin sitten siitä tuleekin tälle pisteelle koordinaatit. Ja nämä koordinaatit riippuu näistä valinnoista. Ehkä ne koordinaatit on niin numeerinen esitys sille kuvaukselle, joka sisältää sen kaiken datan, mutta siihen sisältyy tietty valinta. Ja tässä pallokoordinaatissa esimerkiksi se on tuo pallokoordinaattien valinta. Ja mä sanon vielä yhden jutun tähän liittyen. Kaikissa näissä tehtävissä tämän viikon jutuissa on vain yksi tekniikka, mitä käytetään koko ajan. Jos V on esitetty jossain kannassa, C1, V1, CM, VM, niin lineaarikuvaukselle TV voidaan laskea näiden kuvavektoriden lineaarikombinaatioita. Eikä toisin sanoen,
näiden arvot määrää, miten se funktio käyttäytyy. Ja sillä tavalla noissa oletuksissa puhutaan noista TBI:stä, ne koskee näiden yhteysuuruuksia ja näiden ominaisuuksia. Eli tämä on kaikissa näissä todistuksissa on tämä laskuvaihe, olennaista ottaa kaikissa näissä todistuksissa. Okei, no lähdetään näkemään sitä, kysytään, että onko nämä lineaarisia kuvauksia. No lineaarikuvauksilla on kaksi ominaisuutta, ja nämä on näitä asioita, joita pitää muistaa. Eli TV, ykkönen ja kakkonen, TV plus W:stä on TV, TW ja TCV:stä on C kertaa V. Ja näissä on, jos mä oon lyhentänyt tähän nämä, mitä ne tarkoittaa, että nämä on kaikille VW, kaikille CV, eli jos näitä lähtee todistamaan, se tarkoittaa, että siellä täytyy kirjoittaa, että olkoot VW tai VW. Palataan tähän siellä lopulla. Mutta tässä tapauksessa, no lineaarisessa kuvauksessa voi olla vain lineaarisia termejä, niin täältä huomaa heti, että täällä on nämä punaiset termit, ne on toisen asteen termejä, siellä on kahden komponentin tuloa, joten niitä ei pitäisi olla lineaarisia. Se kannattaa vielä tarkistaa, ja tässä näiden kahden vektoreiden tuloksesta tulee 1, 0, 0, 0, mutta jos me summataan ne, sieltä ei tule näiden kahden vektorin summaa, ja sieltä tulee 1, 1 ulos. Muitakin esimerkkejä on. Tässäkin filosofiassa, ja myös tentissä, ehdottomasti tentissä, jos teiltä kysytään, anna esimerkki, tehkää mahdollisimman yksinkertainen. Eikä kokeilkaa 1, 0, 0, 0, 1, 0, tai jos teillä on matriisi, laittakaa sinne yksi eri suita kuin nolla allekin. Joskus teidän täytyy vähän muokata sitä, mutta yrittäkää tehdä sitä mahdollisimman yksinkertainen. Älkää lähtekö sitä, että no 10, 11, 39. Se vaan tekee laskuista monimutkaisemman, eikä sillä ole mitään syytä. Mutta nämä ei ole lineaarikuvauksia, koska ne ei toteuta noita ehtoja. Okei, etsitään vastaavat matriisit. No, meillä on, aina kun sanotaan tämä, niin standardi kanta. Laskennallinen tehtävä, sarakkeet, mitä teistä tulee tässä tällässä samalla lailla. Siitä en lähde nyt enempää käsittelemään sitä. Toi on tuommoinen helppo laskusääntö, kannattaa vaan muistaa se laskusääntö. Nyt ensimmäinen todistustehtävä. Eli meillä on avaruuden äänen kanta. Ja jos mä itse olisin tentissä, niin mä ottaisin jopa ihan kynän käteen ja yrittäisin alleviivata ne kaikki oletukset, että mä on selvillä siitä, että mitä mä voin käyttää. Eli tämä on avaruuden kanta, se on yksi oletus. T on lineaarikuvaus, eli T ja L on lineaarikuvauksia, eli sanotaan, että tämä on toinen oletus. Autossa sinne voi laittaa toisia kolmannen, että T ja L on erikseen. Ja sitten on tämä kolmas oletus täällä. Ja sitten pitää olla selvillä, että mikä on johtopäätös. Mä olen ottanut väinpäin, mutta johtopäätöksessä on tämä yksi väite, että T on johtopäätös. Te ette voi mitään kirjoittaa tentissä tai missään muuallakaan, ellei te hahmota sitä, että mitä teiltä pyydetään. Täytyy ensin hahmottaa, että mitkä on ehdot, mitkä on johtopäätökset. Onko se jos jotain, niin jotain, vai onko se jos ja vain jos tuossa. Ensin hahmottakaa nämä. Käyttäkää ihan rauhassa joku minuutti siihen, että te kokoatte nämä jutut. Kyllä siinä taitaa olla sen verran aikaa siihen. Okei. No niin, mä oon graafisesti nyt koonnut nämä. Tässä on nämä oletukset, tässä on johtopäätös. Joskus teille on annettu nämä semmoisessa muodossa, että te voitte ne heti, te tiedätte heti, miten te voitte todistaa niitä. Mutta jos tässä vaiheessa jo kannattaa muokata nämä sellaiseen muotoon, jota te voitte käyttää. Eli jos me osoitetaan, että kaksi kuvausta on yhtä suuria, niin se tarkoittaa, että TV on yhtä kuin LV kaikilla V. Tämä on se, mitä se tarkoittaa määritelmän mukaan yhtäsuuruusfunktioille, on, että ne tekee samat asiat samoille asioille. Ja sen jälkeen, no tämä kertoo meille, mikä on johtopäätös, tämä kertoo, mikä on oletukset. No, vaikka ei olisi mitään ideoita, niin on helppo aina aloittaa. Kirjaatte ne oletukset tänne heti ensimmäiseksi lauseeksi.
siihen todistukseen, että olkoot, T, L ja bla. Tämän lauseita voitte kirjoittaa ajattelematta mitään. Ja sitten, no tässä tapauksessa me lähdetään tästä muodosta, johon me ollaan muokattu tämä yhtäsuuruus, niin katsotaan, että miten me voitaisiin päätyä tähän. No, lineaarikuvauksella ainoa tekniikka on, että me esitetään komponenteissa. Ja nyt me halutaan, että tämä on yhtä suurta kuin LV, mutta ajatus on se, että nämä komponentit on yhtä suuria. Koska tämä oikea puolisko ei riippuu pelkästään niistä, mitä se tekee näille komponenttivektoreille. Ja todistuksessa käytetään siis tätä. No, me halutaan osoittaa tämä kaikille V. Joten sitten se kertoo meille, no, että no, voidaan sanoa, tämä vähän orientoi myös ajatuksia. Että se kerrotaan lukijalle ja kerrotaan itsellekin, että mitä me tässä tehdään. Me osoittaa, että T on yhtä suurta kuin L, eli että TV on yhtä kuin LV kaikille V. Koska me halutaan osoittaa tämä kaikille V, niin me otetaan mielivaltainen V. Ja sitten me halutaan käyttää sitä tekniikkaa, joten me sanotaan, että no, meillä on kanta, ja me voidaan esittää siinä kannassa. Ja sitten me lasketaan TV ja lasketaan LV käyttäen lineaarisuutta. Ja jokaisessa kohdassa me kerrotaan vähän, mikä se oletus, mitä käytetään. Tässä käytetään kanta-oletusta, tässä käytetään oletusta kaksi, että ne on lineaarisia. Ja okei, me tiedetään, että nämä on yhtä suurta kuin nämä. Eli silloin nämä oikeat puoliskot on samat, eli TV on yhtä kuin LV. Halutessaan tässä voi sanoa muutaman sanan vielä lisääkin, mutta tämä on tarpeeksi jo. Eli T on yhtä suurta kuin L. Joo. Eli tämä paljon lyhyempikin todistus varmasti käy, mutta tässä on tämä kehitys. Palataan ehkä lopuksi näihin todistustekniikoihin vielä lisää, ja tässä tulee muutenkin. Okei, laskennallinen tehtävä. Meillä on T-lineaarikuvaus, jolle me tiedetään kolme arvoa. Ja nämä pitäisi ajatella jälleen kerran ainoan tekniikan kautta, mikä meillä on. Eli nämä on meidän V1VM. Ja me halutaan, jos me tiedetään, mitä T tekee V:lle, meidän pitää saada komponentit siinä kannassa. Ja tässä on kaksi tapaa edetä. Halutessaan voi yrittää päätellä esimerkiksi, laitetaan sen sinisellä, että C010 on yhtä suurta kuin T111 plus T miinus yksi, nolla miinus yksi. Nämä on sen verran yksinkertaiset nämä vektorit tässä, että esimerkiksi tuon toisen kantavektorin kyllä voi laskea sieltä. Ja samalla lailla voisi se eka ja kolmannenkin päädellä. Mutta mä nyt en ole mennyt tällä tavalla, vaan olen ottanut, että me halutaan tietää, mitä se tekee tälle yleiselle vektorille x1z. Esitetään se tässä kannassa. No, jotta me esitetään se tässä kannassa, me ratkaistaan tämä lineaarinen yhtälö. Kaikki osaatte sen, sinne tulee noin oikealle puoliskolle nämä yleiset komponentit. Eli nämä on meidän C1, C2, C3, joka tarkoittaa, että TXYZ:stä on sama asia kuin C1 kertaa toi, mitä se tekee ekalle vektorille ja näin muille. Summataan nämä yhteen ja sieltä tulee vastaus. Sen jälkeen on hyvä tarkistaa, että se tekee oikeasti mitä se halutaan. Ja tässä mä olen laskun tehnyt ja se toteuttaa sen. Eli jos me tiedetään, mitä lineaarikuvaus tekee joillekin vektoreille, muut pitää esittää siinä kannassa, ja se on lineaariseen yhtälöryhmän ratkaisu. Tässä kohtaa, jos tämä on epäselvä, niin kerrotkaa toi kantaesitysjuttu, miten te saatte esitettyä vektorin toisessa kannassa. Okei. Okay. Niin, lisää todistustehtäviä. Ehkä tehdään toi sama leikki tässä, että merkataan noin oletukset tänne. Eli meillä on aliavaruus, lineaarikuvaus. Okei, nämä on meidän oletuksia. Indikoi tämä olkoon sana. Meillä on kaksi oletusta. Ja sitten meillä on päätelmä, että tämä kuvajoukko TV on avaruuden RM-aliavaruus. Okei. No niin, näitä täytyy tulkita ja näitä täytyy tietää, mitä me pystytään tekemään. Ja ensimmäinen tässä tehtävässä on kaksi kertaa sana aliavaruus. Teidän täytyy muistaa tentissä, että mikä on aliavaruus. Meillä on osa joukko,
on aliavaruus, jossa pätee kolme ominaisuutta pätee sinne. Nolla on siellä, jos me otetaan C ja V, niin C, G, V on siellä. Jos otetaan kaksi vektoria sieltä, niin niiden summakin on siellä. Ja nämä kolme ominaisuutta määrittelee. Me tietää, että ne pätee V:lle. Nyt tässä tehtävässä me halutaan osoittaa nämä asiat. Okei. Jos tätä todistusta haluaa lähteä mekaanisesti kirjoittamaan, ensin kirjoitat oletuksen, olkoon V aliavaruus ja T lineaarikuvaus. Tai lineaarinen. Ja sitten kerrotaan vähän, että näyttää, että TV on aliavaruus. Okei. Koska tuossa määritelmässä on kolme ehtoa, ja se kannattaa kirjoittaa muuten, tämä on myös ihan tenttiteknisesti. Jos te muistatte määritelmän, kirjoittakaa se ylös. Ihan sama onko se missään todistuksessa mukana. Määritelmästä saa jo pisteitä, tai pitäisi saada pisteitä. Se riippuu vähän tietysti tehtävästä ja arvostelijasta, että paljonko siitä saa, mä en lähde lupaamaan mitään. Mutta yleisesti ottaen se, että te muistatte määritelmän, sillä on arvoa, siitä saa pisteitä. Näyttäkää te tarkistajalle, että ne muistatte sen, vaikka ette muistaisi täydellisesti. Eli kirjoittakaa se sinne ihan ylös heti aluksi, nämä tärkeät määritelmät. Okei, mutta tässä on kolme ehtoa, todistukseen täytyy laittaa kolme osaa. Eli voitte kirjoittaa heti, jättäkää vähän tilaa siihen paperiin, kirjoittakaa ehto 1, otsikko mitä te haluatte todistaa, ehto 2, otsikko mitä haluatte todistaa, ehto 3, otsikko mitä haluatte osoittaa. Tästä saa jo hirveästi pistettä, vaikka teillä olisi argumentoisi ihan niin kuin potaskaa, koska tässä te näette, tai niin kuin tämä tarkastaja näkee, että te tiedätte, että tässä täytyy tarkastaa kolme ehtoa. Sitä paitsi ne osaa paremmin lukea sitä teidän tenttipaperia, kun se näkyy selkeästi tämä. Elikkä, okei, te olette kertoneet lukijalle, että ne on kolme ehtoa tarkastettavana. Ja sitten lähdette osoittamaan sitä. Okei, me halutaan osoittaa, että nolla on täällä. No, meidän täytyy käyttää näitä, mistä me tiedetään, että, tai miten me voidaan tarkistaa, että nolla kuuluu tonne. No, meidän täytyy tarkastaa, että nolla toteuttaa sen ehdon siinä joukossa. Ja mikä se ehto on? Se on tavallaan testi. Eli jos me voidaan löytää joku V tuolta V:stä, jolle TV on yhtä kuin Y, niin sitten me tietää, että Y on siellä joukossa. No, nollalle semmoinen löytyy, nimittäin T0:sta on nolla. Jos tänne oikein haluaa olla pedanttinen, tänne voi laittaa alaindeksit, eli T0 n0 on Rm0, joten Rm0 kuuluu sinne. Ei ole ihan pakko, ei siellä luentomonistiikassakaan sitä ole kirjoitettu usein. Okei, sitten seuraava osa. Jos meillä on vaki 2, C ja Y, niin C kertaa Y on tässä. Ja lukijalle pitäisi aina kertoa, mikä ne muuttujat on. Joten jos ne on kaikille, jos pitäisi kaikille osoittaa, niin silloin teidän ensimmäinen lause siinä päättelyssä pitää olla olkoot C, R:ssä ja Y siinä TV:ssä. Koska ne sanoo, että ne on mielivaltaisia. Haluat saada, voitte sanoa olkoot nämä mielivaltaisia. Koska te osoitatte kaikille, niin niiden on pakko olla mielivaltaisia. No niin. Sitten me halutaan päätellä, että C kertaa Y on täällä TV:ssä, eli me voidaan löytää joku, joka tungetaan T:hen, josta tulee CY. No, me tiedetään, että Y saadaan jostain TV:stä, koska se on täällä, eli me käytetään sitä joukon määritelmää. Sen jälkeen, no, lineaarisuuden nojalla C kertaa Y on T kertaa CV, T CV:stä, mutta tämä kertoo, että CY saadaan jostain CV, koska V on aliavaruus, niin CV on myös V:ssä. Tässä tämä on nyt, ei näinkään täydellistä tarvitse olla tentissä varmasti, mutta tässä jokaisessa kohtassa näkyy, mitä oletusta käyttää. CV kuuluu tänne, koska tämä on aliavaruus. Tämä laskutoimitus pätee, koska se on lineaarinen. Tässä se johtuu siitä, että Y on TV:ssä. Jokaisessa kohdassa lukija voi vähän katsoa sitä, mitä oletusta käytetään ja mitä käytetään missä niin kohtaa. Eli tästä me tiedetään, että C on TW, missä W on CV, eli C on TV:ssä. Eli me otettiin päätelmä mielivaltaisille näille ja pääteltiin tämä. Kolmessa osassa ihan samanlainen juttu. Olkoon kaksi vektoria sieltä, etsitään ne V ja W, jolle me saadaan nämä. Ja tässä kannattaa lisätkää vaan kirjaimia, niin että ei ole
vahingossa käyttöä samanlaisia kirjaimia uudestaan. Niin A plus B on sama kuin TV W:stä, eli tällä samalla päättyvillä A plus B on tuolla TV:ssä. Eli aluksi tarkistakaa ne oletukset, tarkistakaa johtopäätökset, kirjatkaa määritelmät. Ja sitten kun te olette nämä tehnyt, niin kirjatkaa sinne ne todistuksen automaattiset osat. Eli oletukset heti alkuun, sitten ne osat, mitä niihin todistukseen tulee, ja kuhunkin osaan selkeästi se, mitä sä haluat osoittaa siinä osassa, sekä heti sen jälkeen ne oletukset punaisella. Mä oon laittanut punaisella tänne kaikille näin automaattiset lauseet, jotka mielellään aina olisi siellä. Ja sen jälkeen te yritätte käyttää niitä standardia tekniikoita, mitä käytetään. Ehkä näissä todistuksissa on tasan yksi sääntö, mitä käytetään koko ajan. Okei. Todi. Kutosessa. Sama leikki. Meillä on oletus on lineaarinen projektio. Me halutaan näyttää, että sen käänteiskuvaus on myös lineaarinen. Ja tässä kohtaa ehkä hyvä korostaa, että meillä on lineaarinen ja projektio. Kaksi asiaa sinne osoittaa. Sanoisin, että punaisella lineaarinen on tärkeämpi osoittaa. Projektio on helppo unohtaa, se ei ole niin tärkeä. Ja sitten ja tässä on tämä muista käänteiskuva, että määritellään näin. Nyt tässä on, mitä tämä, että se määritellään näin, tarkoittaa tässä, että mä oon kirjoittanut tässä tietyt nuolet tänne, tulee tuossa tulisuksessa selkeämmin. Tätä on vaikea osoittaa suoraan, että teidän käänteisfunktio y:stä on x. Mutta mitä se tarkoittaa, on, että tx:stä on y. Eli tämä t-käänteisfunktio y:stä on se yhtälön ratkaisu x, joka toteuttaa tämän. Äsken mä puhuin tuosta testistä. Mikä on se testi, mikä sun pitää tarkistaa? Niin kun me halutaan osoittaa, että t-käänteisfunktio jostakin on jotain, meidän täytyy oikeastaan osoittaa, että t siitä oikeasta puoliskosta on se vasen puolisko. Ja tällä tavalla voi lähestyä näitä eri juttuja, eikä yrittäkää päätellä, että mikä on se testi, mihin te saatte teidän kädet sisään. Ja tämä lineaarisuus auttaa meitä teidän kanssa. Eli jos mä oon vähän puhunut, että jos teillä on biektio, niin tällä yhtälöllä y yhtyy kuin fx on yksikäsitteinen ratkaisu x kaikille y, ja me määritellään silloin tämä yksikäsitteinen ratkaisu f käännösfunktio. Ja tästä ihan pikkuinen esimerkki, että jos f x on yhtä kuin x kolmanteen, niin f miinus 1 kolmesta on se käänteisfunktio, on se, mikä tuonne pitää laittaa, että me saadaan kolmonen, eli kaksi. Koska se päätelmä on, että f kakkosesta, joka on 2 plus 3, on 8. Anteeksi, 8, ei 3. Näin. Eli toisin sanoen, tämä todistus on näillä yhtäpäivä. Okei, todistus. No niin, nämä automaattiset lauseet, olkoon lineaarinen biektio ja T-1 käänteiskuvaus, osoittaa, että tämä on lineaarisuus ja kerrotaan, että tarkistetaan ne ehdot. Ja meillä on ehtoja, kaksi ehtoa, että todistuksessa tulee kaksi osaa, kumpaankin tulee automaattisesti ensimmäinen lause. Tässä pitää kaikille V, W osoittaa, niin olkoon ne jotain vektoreita. Tässä pitää osoittaa kaikille C ja V, niin olkoon nämä avaruuksissa, missä niin pitääkin olla. Todi. Me halutaan osoittaa, että T-käänteiskuvaus CV:stä on yhtä kuin C-käänteiskuvaus TV:stä. Ne antaa nimi tuolle T-käänteisfunktiolle. Ja mitä se tarkoittaa, on, että T, me halutaan tehdä tämä kääntö toiselle puolelle. Ja tämä kääntäminen tehdään tässä. Ensimmäinen otetaan se oletus ja käännetään se toisinpäin, eli T A:sta on V. Ja sitten me halutaan käyttää lineaarisuutta, tai tehdään tätä standardi laskutoimista. TC kertaa A:sta on C kertaa TA, eli C kertaa V. Se tarkoittaa, että CA ratkaisee tuon CV:n, eli sitten me voidaan mennä tätä toiseen suuntaan.
sanotaan, että T-käänteisfunktio CV:stä on C kertaa TV, koska tämä ratkaisee tuonnetta. Ja samalla lailla sitten tässä toisessa osassa, eli me otetaan kaksi vektoria, otetaan niiden niin kutsut alkukuvat, eli ne, mitkä kuvautuu sinne V-hän ja W-hän, niin silloin niiden summa kuvautuu näiden summaan, joten määritelmän mukaan sitten tämä ratkaisee, tämä on se meidän haluttu X, eli tämä on A plus B, eli se käänteisfunktio. Ja tässä osoitettiin kaksi ominaisuutta, sitten se on lineaarinen kuvaus. Nyt jos on tosi tarkka, niin sitten tästä osoittaa myös, että se on biektio, eli se on suojektio. Kaikille X pitää löytää joku Y, jolle T käänteiskuvaus Ystä on X, mutta me voidaan valita, että Y on yhtä kuin TX, koska silloin T käänteiskuvaus Ystä on X. Eli se on suojektio. Se on myös injektio. Jos meillä on kaksi vektoria, jotka antaa saman tuloksen Xlle, koska se on käänteiskuvaus, niin voidaan laittaa T tänne vasemmalle puolelle. Me saan TX on yhtä kuin A. Toisaalta TX on yhtä kuin B, mutta tämä on vain yksi asia, miten A on yhtä kuin B, eli T on injektio. Tätä vikaa osaa, tämä on vähän abstraktiakin, mä en huolehti siitä, mutta niin paljon nyt. Okei. Näin. Paljon todistuksia. Nyt mennäänpä hidastetaan tässä, niin kun on käytetty näin monta asiaa. Elikkä käydään läpi nämä oletukset. Meillä on aliavaruus, meillä on kanta, sitten meillä on toinen avaruuden, meillä on tuon kuva-avaruuden, alkuavaruuden kanta, ja sitten meillä on lineaarikuvaus siinä, niin että tämä pätee. Tai kun kaikille indekseille, eli ne kantavektorit kuvautuu toisilleen. Ja sitten halutaan näyttää kaksi asiaa, että se on injektio ja että sen kuvajoukko on koko juttu. Tässä kohtaa päätelyssä halutaan kahta asiaa. No okei, siis niin, ilman mitään voidaan kirjata nämä oletukset. Että meillä on ton kanta, meillä on ton kanta, meillä on lineaarikuvaus, joka kuvaa tuonne. Loistavaa. En sanonut, että V on aliavaruus, senkin voi sanoa sinne. Näin. Ja sitten meidän täytyy katsoa näitä, mitä me halutaan todistaa. Okei, me tiedetään, että tänne voi kirjoittaa, että meidän pitää osoittaa, että se on injektiivinen, ja meidän pitää osoittaa, että toi int on yhtä kuin V. Me tietää, että sinne tulee nämä kaksi juttua. Mutta sitten meidän täytyy ottaa ne määritelmät, ja meidän täytyy sitten saada ne muotoon, jossa niitä voidaan todistaa. Eli injektiivisyys, se käytännössä aina muutetaan siihen muotoon, eli jos kuvat on, jos meillä on U ja V mielivaltaisia, joilla TU on yhtä suurta kuin TV, niin siitä voidaan päätellä, että U on yhtä suurta kuin V. Se tarkoittaa, se on injektiivisyys. Eli TU on yhtä suurta kuin TV vain, jos U on yhtä suurta kuin V. Ja sitten toinen juttu on tämä kuva, yhtä suuruus V kanssa, niin yhden lisään tänne, eli mitä se tarkoittaa, siinä on kaksi osaa, aina kun meillä on kaksi joukkoa yhtä suuruutta, niin siinä on kaksi osaa, eli se ensimmäisen pitää olla toisen osa joukko, ja sitten toinen osa on, että V pitää olla tämän teen osa. Jos joissain harvoissa tapauksissa jompikumpi näistä on itsestään selvä, jolloin sitä ei tarvitse niin ääneen lausua, mutta aina periaatteessa nämä kaksi, jos joukkojen yhtäsuuruus osoittaa, ja siinä on kaksi osaa. Ja sen takia tänne todistukseen tulee myös kaksi osaa. V on kuvan osajoukko, ja sitten se toisinpäin oli, niin tässä täällä, tai kuvajoukko on V:n osajoukko. Ja mitä se tarkoittaa? No esimerkiksi tämä, että me osataan tämä implikaatio. Niin se tarkoittaa, että jos me otetaan jotain täältä, niin meidän täytyy löytää jokin A, jolle T A on B, koska sitten se näyttää, että se on täällä. Toisaalta, jos me otetaan jotain täältä, että me otetaan joku T A, niin meidän täytyy osoittaa, että se T A on tuolla B:ssä. Jälleen kerran se tekniikka on vain ja ainoastaan yksi. Eli meidän täytyy esittää näitä vektoreita näissä kannoissa ja katsoa, mitä nämä kuvaukset tekee.
Okei. Injektiivisyys. TU on kuin TU. Eli se kertoo meille sen lähtöpisteen. Me saadaan lähteä siitä, että meillä on kaksi vektoria, joilla T on yhtä kuin TV. No, meillä on RM-vektoreita ja meillä on RM-kanta täällä. Joten mitä me tehdään kannoilla? No, me laitetaan komponentteihin. Eli A voidaan esittää siinä kannassa ja B voidaan esittää siinä kannassa. No sitten me tehdään lineaarisuus, tämä violetilla nyt tämä ainoa tekniikka, mikä meillä on. Eli TA:sta ja TB:stä, sieltä tulee noiden kuvavektoreiden lineaarikombinaatio. Ja siinä me päästään käyttämään tuota toista oletusta, että TUI on yhtä kuin VI. Mutta nämä on yhtä suuria. Koska nämä on yhtä suuria, niin meidän täytyy olla tämä vektori on sama kuin tuo vektori. Ja V1VM on avaruuden kanta. Ja kantaesitys on yksi käsitteinen, eli noin vektorin komponentit on samoja. Eli tässä näkyy, että näissä todistuksissa paljon tarvitaan noita kantojen, lineaaristien riippumattomuuden ja komponenttien ominaisuuksia, joita kannattaa kerrota, jos ne tuntuu tässä epäselviltä. Mutta, eli me tiedetään, että nämä AI on yhtä kuin BI, mutta mennään tähän takaisin. Sitten A täytyy olla yhtä kuin B, koska ne ovat ne komponentit, eli siis A on yhtä kuin B. Sitten me päädyttiin, mihin me haluttiin, eikä T on injektio. Koska me mentiin TA on TB:ssä siihen, että A on yhtä kuin B. No niin, sitten kuvajoukko on yhtä kuin B. Ja siinä on kaksi osaa. Ensin tämä, että B kuuluu kuvajoukkoon. Niin, okei, mitä se tarkoittaa? No me otetaan jotain tuolta. Ja sitten me päätellään siihen, että se kuuluu tänne oikealle puoliskolle. No mitä me voidaan käyttää päättelyssä? No voidaan, okei, V kuuluu V:hen, meillä on V:n kanta, joten me esitetään siellä V:n kannassa. Tavallaan se on sama vaihe kuin äsken tehtiin, mutta ei puolella. Me esitetään siinä V:n kannassa. No sitten me haluttaisiin näyttää, että se on täällä. Mikä se testi on? Testi on se, että sä löydät jonkun X:n, jonka kuvautuu siihen. Niin tässä onko me löytää joku U, niin mikä se U luonnollisesti olisi? No, isketään nämä samat komponentit tuonne UI:hin. Määritellään tämä vektori. Ja sitten katsotaan, mikä on TU. No TU on laskujen mukaan sama kuin V. Eli V kuuluu kuvaan, koska se on U:n kuva. Siinä mielessä siis pääteltiin, että V on kuvajoukko. Eli huolella kun miettii, että miten sinne pitää todistaa ja käyttää niitä standardeja tekniikoita sinne välissä, niin sinne päätyy siinä. Kantaesitys plus lineaarisuus. Sama täällä. V on siinä kuvajoukossa, eli meillä on jokin U, jolle T on V. Esitetään U siinä kannassa. Katsotaan sitä kuvavektoria. Tadaa, se on esitetty tuossa V-kannassa. Eli V kuuluu sinne, on noiden viittämässä joukossa, joka on V, koska se on niiden kanta. Eli T:stä on tuo perus. Tehty. Tästä mä en kauheasti sano mitään, koska mun mielestä tämä ei ollut, tämä ei ehkä loppujen lopuksi ollut niin täydellinen tehtävä. Mä sanon, että tässä tärkeä juttu oli tämä, että lause 9.14, että jokaiselle RN-vektorille on olemassa yksi käsitteinen esitys, jossa on yksi pala V:ssä ja yksi pala V:n ortokomplementissa. Tämä on vähän niin kuin kantaesitys, mutta V:n ja V:n ortokomplementin suhteen. Ja tämä on yksikäsitteinen. Eli jos te löydätte jonkun esityksen, joka toteuttaa nämä, niin silloin se on se ainoa. Ja V on tämä U-projektio. Ja sitten tupla V on oikeastaan sen ortoprojektio tai U-projektio. Okei. No tällä noilla voidaan katsoa, että milloin tämä V on nolla. No silloin milloin me päätään tuon kerneliin, no silloin tämä osa on nolla, eli V tai U on yhtä kuin tupla V, joka on tuolla ortokomplementissa. Eli toi on se ortokomplementti, tässä nyt on kirjoitettu sitä auki. Ja kuvajoukko on toi V, siinäkin on kaksi osaa. Jälleen kerran, jos meillä on V yhtä kuin TU, niin se tarkoittaa sitä, että niin, joo. No, esimerkiksi tämä, että kuvajoukko kuuluu sinne, no se on melkein määritelmän nojalla, koska
U on yhtä kuin V plus W, jos V on V:ssä, W on V ortokomplementissa, ja V on määritelmä mukaan TU, jolloin TU kuuluu V. Ja samalla, että mä luulen, että Tero ehkä enemmän halusi, että te hahmotatte, että tämä nolla-avaruus on se ortokomplementti ja kuva-avaruus on T. Todistus ei ole niin informatiivinen. Okei. Okay. Ja sitten ysi tehtävässä oletukset. Meillä on lineaarikuvaus, joka on injektio. Ja sitten jos ja vain jos, ehkä meidän täytyy mennä kahteen suuntaan. Kaikilla kaikilla, keskeinen sana siinä, kaikilla lineaarisesti yhtymätön vektoreilla, myös ne kuvavektorit on lineaarisesti. Eli jos ja vain jos todistus kertoo meille, että siinä todistuksessa pitää olla kaksi osaa, tai sitten päättely tehdään kokonaan yhtä pitävällä väitteellä, mutta suurimman osa ajasta teette kaksi osaa. Koko tällä tehtävällä on yksi oletus, meillä on lineaarinen injektio, ei kun meillä on lineaarinen kuvaus, on oletus. Ja sitten kysymys on, että me halutaan päätellä, että siitä, että se on injektio, se, että näistä lineaarista riippumattomista vektoreista tulee lineaarista. Ja okei. Mä en ole laittanut tähän näitä kaikkia ideoita tällä kertaa, mutta tässä tehtävässä sanotaan kaksi kertaa sanat lineaarista riippumaton. Joten jos te olette tentissä, kirjoittakaa sinne aluksi, mitä tarkoittaa olla lineaarista riippumaton. No, se tarkoittaa sitä, että jos on jotkin vakiot, joilla tulee nolla, niin noiden vakioiden pitää olla nolla. Eli me halutaan siis päätellä tästä tämä. No ensinnäkin, koska me oletetaan tämä, me oletetaan se. Oletetaan, että teillä on injektio, me tiedetään se sitten. Ja sitten me halutaan osoittaa tämä. No tämä itsessään on kaikille V1VK, jotka on LI. Me halutaan niiden kuvajoukkoon myös LI. Eli oletetaan, koska me on kaikille, niin otetaan mielivaltaiset. Oletetaan nyt, kun LI-vektorit tuota RK:sta. Lineaarisesti riippumattomat vektorit. Ja katsotaan niiden kuvavektoreita. Ja no niin, tämä on kaikki sitä asettelua, minkä voi tehdä ajattelematta mitään. Me halutaan osoittaa, että nämä on LI. Miten me tehdään se? No, otetaan se helpoin tapa on ottaa määritelmä. Aina kokeilkaa aluksi määritelmää. Jos ei, niin sitten kokeilkaa teoriamää. Mutta suuri osa näistä tuloksista tulee kyllä ihan määritelmästä suoraan. Ja sitä tässä eniten testataan. Eli me halutaan osoittaa, että jos me lähdetään täältä, me voidaan päätellä, että C ei ole nolla. Eli oletetaan, että C1W1, CKW1 on lineaarinen kombinaatio nolla. Lineaarisuuden nojalla, ainoa tekniikka, mikä meillä on, nolla on yhtä suurta kuin tämä lineaarikombinaatio, mutta tämä on sama asia kuin tämä. Eli nolla on yhtä suurta kuin tämä, mutta se on teon injektio, eli koska teon nollasta on nolla, niin on pakko olla, että tämä on yhtä suurta kuin nolla. Mutta V1VK on lineaarisesti riippumattomia, eli noin vakiot CK voidaan päätellä nolliksi, koska ne tuottaa tämän yhtälön. Eli me päädyttiin siihen, että ne ainoastaan nollarat, sillä on ainoastaan trivialiratkaisu, eli vektorit on LI. Eli lineaarisuus ja sitten LIin määritelmää käytetään. Tämä on keskimäärin tämä todistus, miten tämä todistus menee. Että laittakaa se oikeaan muotoon, käyttäkää ainoata tekniikkaa, mikä tiedätte, ja sitten käyttäkää niitä oletuksia tai määritelmää muutaman kerran. Okei. Toiseen suuntaan. Jos me tiedetään, että kaikkien LI-vektoreiden kuvat on vektoreita, niin sitten me halutaan injektiivinen. No, jos meillä on eri suurta kuin nolla vektori, niin silloin se kuvavektori pitää olla eri suurta kuin nolla, koska yksittäinen eri suurta kuin nolla vektori on LI. Eli TV on LI, mutta silloin TV pitää olla eri suurta kuin nolla. Eli silloin se nolla-avaruus on nolla. Te voisitte jo päätellä siitä, että se on injektiivinen. Tähän mä oon toistanut tämän päättelyn vähän turhaan. Okei. Okay. Tässä on tämä lause 2.17. Eli lineaarinen kuvaus on injektio, jos ja vain jos. Voidaan päätellä, että TV:stä on nolla, on implikoi, että V on nolla. Kympissä
on Josi Mainas tulos, ja mitäs mä nyt tästä sanoisin tähän liittyen. Tämä on hieman haastavampi, tietysti tavallisin nämä kympit on vähän haastavampia. Ja niin, no mitä täällä on, jos on meillä on lineaarinen kuvaus, niin että se on injektio, jos ja vain jos on olemassa lineaarinen L, jolle pätee tämä. Eli jos me voidaan tavallaan kääntää se kuvaus, siinä on annettu vihjekin. Yksi suunnistelma on helppo, eli tämä on jos ja vain jos, niin pitää tehdä molempiin suuntiin. Niin mennään, jos me mennään tähän suuntaan, niin olkoon T lineaarinen, olkoon L lineaarinen kuvaus, jolle LT:stä on nyt joku X. No jos meillä on kaksi R-vektoria, joille T on nyt joku B, jos takaa se injektiivisyys, eli jos me on kuvatoisuus ja pitäisi päätellä, että ne A on yhtä kuin B, niin silloin, no nyt me päätellään sitä, lasketaan se A. Me voidaan käyttää tätä, täytyy käyttää tuota oletus jossain vaiheessa, niin A on LT A:sta, mutta T on yhtä kuin TB, eli nämä on yhtä suuri, A on yhtä kuin B. Päädyttiin siihen, mihin haluttiin, eli T on injektio. Toiseen suuntaan pitää seurata tätä vihjettä, eli no, tehtävä 9 nojalla, jos me otetaan kanta, niin me tiedetään, että kuvajoukko on kanta. Tai anteeksi, jos meillä on LI-vektoreita, mukaan lukien, jos meillä on kanta, niin, niin kuvajoukko on kanta. No, otetaan se standardikanta tänne RN. Ja katsotaan niitä kuvavektoreita. No nämä on LI. Ja sitten teitä täytyy muistaa demoista 8, tai tuossa luvusta 8, että jos teillä on LI-vektoreita, niin ne ei ole pakko virittää sitä koko avaruutta, ne ei ole välttämättä kanta, mutta ne voidaan aina laajentaa kannaksi. Demoissa 8 tehtiin tätä enemmän toisinpäin, että jos on vektoreita, jotka virittää se avaruuden, niin sitten voidaan poistaa niitä jäljiltä. Eli me voidaan laajentaa tämä kannaksi lisäämällä vektoreita. Ja sitten me voidaan määrittää tämä kuvaus siinä kannassa. Me lähetetään tuo LUIEX, kun on mahdollista, ja muutoin se lähetetään nollaksi. Seurataan vihjettä siis. Tämä, jos me tietää, mitä se kuvaus tekee kantavektoreille, niin se yksikäsitteisesti määrää tämän lineaarisen kuvauksen. Tämä on vähän turhakin kirjoittaa tähän, koska se määrittelee sen aina. Ja sitten tarkistetaan se ehto, LTX on joku X kaikille. Koska meillä on kanta, niin voidaan esittää X siinä kannassa. Ja sitten lasketaan. LTX on LT tuosta summasta, eli sieltä tulee pelkästään X. Eli tämä on sinänsä haastavampi, koska tässä vaaditaan tätä kahta abstraktia asiaa, tätä laajennusjuttua, ja sitten vaaditaan tätä, että kannan laajentamistekniikkaa, jotka molemmat on hieman haastavampi käsittää. Ja tässä on nämä harjoitukset. Ja oli hyvä kysymys tuossa aluksi, että miten toimia tentissä ja miten lähteä todistusta kirjoittaa. Ja tuossa nyt tuli näitä jonkin verran myös uudemman kerran näitä asioita. Eli ehkä jaetaan nämä sillä tavalla, että tenttiin valmistautuminen. Ehkä se on tavallaan turha kysymys, että mitä tehdä tentissä, jos ei ole siihen valmistautunut, koska niin, jos te ette tiedä, jos teillä ei ole niitä käsitteitä, mitä pitäisi muistaa, niin sitten on tietysti vaikea kirjoittaa hyvää vastausta, tai tosi hyvää vastausta. Ja lähtökohta täytyy olla se, että teitä täytyy olla valmistautunut siihen tenttiin. Ja eli mitä teidän pitäisi muistaa? Mutta olennaisesti ottaen kaikki määritelmät. Se, uskokaa tai älkää, niitä nyt ei ole niin hurjasti. Saattaa tuntua siltä, että niitä on paljon, mutta jokaisessa luvussa taitaa olla keskimäärin ehkä yksi tai kaksi määritelmää, joten jos meillä on ollut 11 viikkoa, niin siellä on noin 20 määritelmää, mitä pitäisi muistaa. Ja muuten ette muistata tosi hyvinkin. Ehkä määritelmät.
Sitten sen jälkeen keskeiset laskutekniikat. Tässä te olette kaikki tosi hyviä. Mun mielestä tässä ei ole mitään pelättävää. Eli tässä käytte nämä demot läpi, katsotte niitä esimerkkejä sieltä tehtävissä, että tiedätte nämä kaikki keskeiset laskutekniikat. Miten saada lineaarisen kuvauksessa matriisin, miten tehdä gaussioilla, niin edelleen, niin edelleen. Miten laskee komponentit kannassa? Tässäkin harjoituksessa tuli tämmöistä. Eikä keskeiset laskutekniikat. Sitten käsitteisten välisiä yhteyksiä. Käsitteisten väliset keskeiset yhteydet. Ja tässä mä vähän se on yrittänyt noilla mielekkäillä sitä tehdä. Se ei ole ihan täydellistä. Suosittelen, että yrittäkää itsekin hahmottaa sitä. Ja siinä kohtaa sitten siellä luontomonistossa kannattaa katsoa, että mitkä on ne suurimmat teoreemat, mitä siellä on. Ja on jotain teoreemoja, mitkä tulee siellä luontomonistossa useita kertoja. Ne ei tule useita kertoja ihan vaan sen takia, että niitä on tavallaan huvikseen sinne laitettu, vaan siinä on syy. Ne on tärkeitä tuloksia. Yksi, mitä te, onkohan sitä melkein jokaisessa luvussa jossain muodossa, on tämä juttu, että matriisi A on kääntyvä, jos ja vain, jos sen nolla avaruus on nolla, jos ja vain, jos se on suojektio ja tämmöiset. Tai jos ja vain, jos sen sarakkeet on lineaaristi liikkumattomia ja bla bla bla. Siellä luontomonistojen lopussa on vielä koottuna tämä kivasti teille. Onkohan siinä 10 eri ehtoa, jotka on yhtä pitäviä. En mä nyt sano, että teidän täytyisi pystyä listaamaan ne 10 ehtoa, mutta yrittäkää hahmottaa siitä niitä keskeisiä ja yrittäkää muistaa niitä keskeisiä yhteyksiä. Ja siinäkin voi katsoa vähän, miten niitä on käytetty siellä. Että jokaista ei ole ihan yhtä paljon käytetty. Elikkä keskeiset yhteydet, eli käytännössä nämä teoreemat. Nämä pitäisi niinku muistaa, hahmotella, ja jotta nämä on vakaita, niin sitten niitä pitäisi myös vähän harjoitella. Älkää nyt harjoitelko ihan kaikkea, mikä on tuntuu tosi helpolta, mutta keskittykää semmoisiin mun mielestä, missä teillä on haastetta. On vielä aikaa käydä ratkomassa. Voitte uudelleen tehdä demoja. Aika monet varmaan ei tehnyt kaikkia demoja. Keskittyisin niissäkin. Niihin sanotaan alkupuoliskon tehtäviä 1-5, 1-8, ne on keskimäärin ne järkevämmät tai relevanteimmat tehtävät, 9 ja 10 sitten vähän haastavimpia. Toki, jos te olette tosi valmistautunut, sitten tehkää vaikeampia tehtäviä. Tehtävät ei lopu koskaan. Tämä on lineaarialgebran kurssi. Maailma on täynnä miljoonia lineaarialgebran tehtäviä. Niitä täytyy vaan etsiä. Elikkä niitä voi etsiä oppikirjoista, niitä voitte etsiä ihan vaan netistä googeltamatta Linear Algebra Exercises tai Linear Algebra Tehtäviä. Ja sieltä löydätte enemmän kuin koskaan jaksatte tehdä. Tämä on useinen kysymys, että mistä mä löydän tehtäviä. Google on ihan kohtuullinen paikka löytää. Että tietysti niitä löytyy vähän ei-sisältöisiä kursseja, ne ei ole ihan täsmälleen samaa, mutta te voitte hakea myös esimerkiksi, että jos teillä on vaikka, että tämä kantakäsite tuntuu epäselvältä, niin etsikää kantatehtäviä, tai jos osaat yhtäkään kääntää englanniksi, niin tulee vielä enemmän, niin sitten tulee tämä basis exercise, basis linear algebra exercises, tai tämmöisiä, niin sitten saatte vähän fokusoitunut meitä. Voitte myös katsoa videoita, siis maailma on tällä hetkellä täynnä myös videoita näihin liittyen. Jos jokin yhtäkään, kun olette koonnut nämä käsitteet, määritelmät ja niiden suhteet, jos on joinkin epäselviä asioita, niin katsokaa siihen liittyen lisää materiaaleja. Että yhtäkää löytää esimerkiksi Khan Academissa, mutta taitaa olla aika paljon jonkin verran linjaa jälkipäin. Tämä on se valmistautuminen juttu. Niin, sitten tentissä, mitä mä sanoisin tuossa todistustehtävissä. Olettaa, että te noin laskutehtävät teette hyvin. Eli ensin tosiaankin
luetehtävä. Listaa oletukset. Johtopäätökset. Ainakin kertaa mielessä tärkeimmät määritelmät. Eli nyt ihan jokaista asiaa tarvitse siihen paperille määritelmä, mutta tavallisin nämä niin kuin keskeiset tämän kurssiasian kannalta. Että jos sieltä sanotaan kanta, niin ainakin palkauttakaa mieleen, että kanta tarkoittaa sitä, että se virittää ja että se on LI. Näitä saattaa jompaa kumpaa tarvita. Ja sitten näitä muita juttuja kanssa. Ja näitä voi kaikkia kirjoittaa siinä papereille alas. Eli siellä todistuksessa, ehkä sinne voi kirjoittaa ylös määritelmiä, oletuksia ja sitten todistuksen osia. Eikä voi sen jälkeen siis tosiaan voi tehdä hahmotelman siitä todistuksia. Tästä pelkästään tästäkin saa jo pisteitä. Ja sitten kun on tämä hyvin hahmoteltu sinne, niin näihin osiin niihin tulee usein omia oletuksia, päätelmiä ja johtopäätöksiä. Tai ei päätelmiä tarkoita, siis tarkoita niin päättelyä. Ja siinä kohtaa, kun siihen hahmotelmaan lähdetään täyttämään, niin, ja kun te mietitte, niin mä lähdin miettimään, ja usein, siis mä sanoisin, että keskimäärin aina, kun mä olen noissa harjoituksissa kysynyt, niin ihmisillä on nämä, niin ne mieti, mitkä on ne keskeiset tekniikat, jotka liittyy siihen aiheeseen. Ja sovitan näitä keskeisiä tekniikoita oletuksiin ja johtopäätöksiin. Ehkä tämä on semmoista peliä, jossa te yritätte muokata niitä, just tämä on se haastava vaihe, mutta toisaalta mikä tässä auttaa on, että ehkä mä tähän valmistuun liitän vielä yhden jutun, että kun te luette noita teoreemoja ja todistuksia, te ei tarvitse muistaa todistuksia. Niin yrittäkää lukea niitä sillä tavalla, enemmänkin sillä, että mitä siellä tehdään, mitkä on ne tekniikat, mitkä on ne temput, ne yhtäsuuruudet, mitä ominaisuuksia lemmoja ne käyttää. Eli jos vaikka tätä lukua 11 käyttää, niin katsoo näitä demoja, niin täällä on tasan tarkalleen kaksi tekniikkaa, mikä kaikissa näissä tehtävissä on käytetty. Nimittäin tämä kantaesitys ja lineaarisuus. Eli vaikka mä en yrittäisi muistaa luvun 11 tai tämän, mikä näin nyt olikaan näihin lineaarikuvauksiin liittyviä lukun näitä tuloksia kaikkia. Enkä edes muistaa niitä todistuksia. Toki jos pystytte, se olisi hienoa. Mutta jos te muistatte nämä kaksi juttua, että käyttäkää kantaesitystä ja sanokaa, että te käytätte sitä, ja sitten käyttäkää lineaarisuutta, niin jos tehtävä koskee lineaarikuvausta, mä niin kuin arvaisin, että te pääsette aika pitkälle sillä. Eli ainakin tätä me ollaan tässä harjoiteltu, niin jotain hyötyä sitä täytyy olla. Jos ei ole, niin sitten voi kysyä, että minkä takia harjoiteltiin. Mutta eli yritetään sovittaa niitä ja käyttää niitä keskeisiä tekniikoita. Ja jos toki on aikaa ja jos haluaa sitten
päätyä, niin miten sitä voi lähteä tarkastamaan, niin sitä tarkastaa sitä, että oletko sä päätellyt sen, mitä sä sanoit, että sä päättelet. Eli tämä on se vaikea, tästä on tietysti vaikea sanoa, ja mä en huolehtisi niinkään siitä, että sanoinko mä nyt kaiken, mitä piti sanoa. Siis tässä vaiheessa tämä on aika pieni asia noissa todistuksissa. Jos teillä on niin kuin suurin osa sitä tentissäkin, siitä vastauksen pisteestä, ne tulee määritelmistä, oikeista tekniikoista ja oikeista todistuksen rakenteesta. Jos siellä on pieniä päättelyn virheitä, jos jotain yksittäisiä, mutta ei keskeisiä asioita ei sano, tai jättää sanomatta jotain vähän yksinkertaisempia asioita, niin ei sitä nyt hirveästi menetäkään. Ja siinä paranee ajan myötä. Mutta ja siinä voi kysyä erilaisia pieniä kysymyksiä. Että, usein mä noissa vastauksissa tarkistan, että onko kaikki muuttujat määritelty. Että oletko määritellyt kaikki muuttujat? Se voi ihan siis katsoa sitä todistusta. Tentissä nyt ei ole äärettömästi aikaa, että älkää nyt tuhlatko tähän tentissä aikaa, mutta muuten elämässä voi tietysti katsoa, että mikä on X, mikä on Y, mikä on V, mikä on N. Jos teillä ei ole vastausta siihen, niin se tarkoittaa sitä, että te ette ole kertonut lukijalle sitä. Tai jos se ei lue siinä, se tavallisesti tarkoittaa sitä, että se ei ole määritelty. Tämä on yksi asia. Ja toinen on, että todistitko, mitä sinun piti todistaa? Tämä on vaikeampi kysymys, mutta siinä pitää olla selkeästi tehty tämä valmistelu siinä todistuksessa, että sinä täytyy olla tietoinen siitä, että mitä piti todistaa, että oliko se kaikille V vai onko se olemassa oleva V ja näin edespäin. Ja nämä on nyt tämmöisiä yleisiä. Sitten on nämä kokoelmat, mä sanoisin, että kokoelma tämmöisiä niin kuin sääntöjä, että jos ja vain jos todistus, niin se tarkoittaa, että siellä on kaksi osaa. Muista. Meillä tässäkin jutussa, että jos meillä on kaksi joukkoa, niin se tarkoittaa, että yksi A on B-osajoukko ja kaksi B on A-osajoukko, kaksi osaa. Näitä on muitakin, mä en lähde listaamaan ihan kaikkia. Ehkä yhden tyyppisiä juttuja on, että mitä se tarkoittaa, että yhtälöllä on vain nolla ratkaisu. No se päättelyssä se tarkoittaa sitä, että jos tai olkoon AX yhtä kuin nolla. Ja sitten päätellään, että x on yhtä kuin nolla. Eli monet näistä monet lauseista on muotoa, jos jotain, niin jotain. Tätä on monia muitakin esimerkkejä. Ja niistä kannattaa pitää olla selvä ja pitää katsoa tosiaan, että päätyy siihen oikeaan asiaan. Että tavallisesti tämä osa on useimmiten ihmisillä selvä. Enemmänkin se on, että mikä se oletus on ja mikä se johtopäätös. Niin kannattaa panostaa. Mutta mä jatkan kysymyksillä, mutta tämän nauhoituksen jälkeen. Eli lopetan tähän, onnea kaikille. Lopetan tämän nauhoituksen siis tähän. Näin, onnea kaikille.